YouTubesta tunnettu vlogaaja Marie Veronika saapuu mulle kahvikouluun tänne Paulikulmaan ihan pian. Siellähän on. Moikka! Moi! Ihana nähdä! Ja sulla on ihanat glitterit. Tää on niin söpö! Mä oon kuullut, että sä oot ehkä tällainen glitteri- ja yksisarvis-fani, niin... Siis olet kuullut täysin oikeita huhuja, koska niinku... Tässä se on kaikessa koveudessaan, niinku yksisarviset, glitter, kaikki pastelliverit, kaikki se on niinku pelkkää minua. Tätä olisit sä halunnut paikuttaa tämmöset kauniit, niinku mulla näkyy. Haluan! Glitter makeit. Mulla on ihan semmonen lapsiolo, että mulle laitetaan, tai tiettykö tehdään semmoista poski. Ja semmoista kasvomaalausta. Joo, ja sitten äiti ottaa kuvia vieressä. Ja milloin tuota sä oot alkanut tekemään YouTube-videoita? Mä oon laittanut ensimmäisen videon 25.12.2012. Okei. Mä muistan sen ikuisesti, koska mä sain siis joululahjaksi videokameran. Ja se oli se mun suurin toive. Niin sitten heti joulupäivänä niin mä tein sen mun ensimmäisen videon. Mä innostuin ehkä niitä videoblogista. Mä löysin Soikun videot ja Eetun videot, koska Eetu ja Soikku teki silloin tosi paljon sisältöä tubeen. Ja oli oikeastaan YouTuben ainoita semmosia nuori. Sitten oli myös yksi Martti. Heille mä laitan kaikille viestiä, koska mua pelotti ihan sikana niin kuin aloittaa se. He kaikki niin kuin innosti mua siihen tosi paljon. Onks nämä ihmiset ollut sulle semmosia tubetuksen esikuvia? Kyllä mä koen, että ne oli semmosia sitten varsinkin niin kuin Eetu, koska mä muistan, kun mulle on tullut eka negatiivinen kommentti. Niin mä menin sanoa sitä sit Eetulle, kun mä olin ihan rikki. Mä olin ihan silleen, että ei, miksi ihmiset haukkuu mua, että en mä tehnyt mitään pahaa. Niin sit mä muistan, että Eetu oli mulle semmonen, joka sanoi, että hei, että tota tulee. Tota sattuu, mutta niin kuin, että ei se mitään. Se oli tosi tärkeää, että Eetu sanoi sen silloin. Kyllä mä olisin varmaan, en mä tiedä olisiko mä lopettanut, mutta niin kuin olisin ollut tosi varovainen sen jälkeen. Mä itse asiassa eilen just mun ystävän kanssa puhuin, kun hän sanoi mulle sitä, että kun hän ei niin kuin löydä itseään silleen, niin kuin, että hän ei tiedä miten hän tekisi näitä videoita. Ja siinä vasta kun mä puhuin hänen kanssaan, mä tajusin sen, että niinhän se menee, että sen oman tyylin ja sen oman aitouden löytämisen saattaa mennä ihan sikakauan. Mä löysin niin kuin itseni videoblokkaajana, kun mä tein mun ekan menkkavideon. Ja mä olin silleen, että vitsi, että mä oon niin semmonen sarkastinen ja niin semmonen, niin kuin, että mä ärryttää joku asia, mutta mä silti niin kuin osaan tuoda sen esille sille omasta mielestäni hauskalla tavalla. Sitten mä olin silleen, että hei, tällaisia mä haluan tehdä. Tää on se tyyli, mitä mä haluan niitä videoita tehdä. Oi, apua, onnettomuus. Me tehtiin äsken ihan superhienot juomat. Joo. Ja tota, mä mietin, että nyt voitais vähän tehdä tämmöstä kahvimaalausta. Joo. No eikö Paula ollut siinä kahvipurkissa? Semmosissa metallisissa. Joo, punaisessa. Joo, just niin. No tota, mähän oon niitä kirpparilta koittanut niinku löytää. Mitä mieltä sä oot tästä Paulan tyyli-uudistuksesta? Varsinkin Suomessa on tosi iso juttu se, että jos joku muutos tapahtuu, niin onhan semmoinen sanonta, että muutos on aina kauheata ja pelottavaa ja joo, tällaista. Mutta mä oon ihan toista mieltä. Mun mielestä myöskin niin kun, Paulan oli aika uudistua ehdottomasti. Mä en kestä sitä, että jos joku toinen tulee määrittelemään tai antamaan sääntöjä, että hei, että sun pitäisi näyttää tältä tai että ei toi ole hyvä juttu, mitä sulla on päällä. Tai mä ihan siis karvat nousee pystyy semmosesta. Mä en omista Paulaa, vaikka mä tällä hetkellä oon Paulikin niin. Paula. Vaan se on jotenkin semmonen niinku kansanhahmo. Joo. Ja se koetaan jotenkin tosi semmoseksi tärkeäksi ja varsinkin tää kansallispuku. Joo. Niin se on niinku se, mikä herättää hirveästi tunteita. Se, jos haetaan muutoksia, niin sen ei tarvi olla niin semmoinen radikaali. Just se, mitä sanoit, että se niinku kansallispuku, se on pysynyt. Mm. Mutta niinku tässäkin mun mielestä tuossa sun asussa niinku nytkin se niinku näkyy. Tai sille, että se on jättänyt silleen jälkensä siihen. Joo, niin mun värit ja niin, näin, kyllä. Niin, niin tota, se on mun mielestä niinku hieno. Tosi moni ajattelee, että sen pitää olla tosi radikaali. Tai joo, että jos sä muutat sun tyyliä, niin sen pitää olla radikaali. Et, ja sitten, että jos sä oot aito, niin sulla pitää olla niinku tosi semmosia rajuja mielipiteitä tai mitään. Niin se ei mun mielestä niinku kerro sitä, että kuinka aito sä oot. Hei, meillä pitää maistaa meidän luomuksia vielä. Maistetaan! Apua, tästä tulee, ei tuu niinku maitoviksi, tulee glitterviksi. Se ei haittaa. Tunne mun naaman tänne.
Tuliko nyt? No tuli, sulla on tollaiset höpöt ja hienot. Mulla on koko naama jossain mustassa maalissa. Mä oon kuvannut maideita. Jos te haluatte mennä tsekkaamaan sen videon, niin se löytyy täältä alta. Menkää tsekkaamaan. Se on livenä siellä nyt. Yes.